fire deployed. Tullaan pip. Taas. Taas kohti. Alakerros. Jes. Leitta. Noni. Hyvä. Sen kaveri oli. Molemmat on tässä, molemmat on tässä. Ai. Hei, en dushi! Nice, mulla ei. Edessä on joku aja. Okei. Okay. Vedessä on ainakin hämy. Check. Hyvä. Oh, tästä alas, alakerta. Varo, varo prisoni. Tuu perös. Missä on? Siellä. Hyvä. Yläpuolella, suoraan meidän yläpuolella. Tällä hetkellä liitää. Pistä moskiitto droonin toho. Neljä pelaajaa nähdään. Orppari tulee. Joo. Voi olla, että... Joo. Pisti itse kans mortari tohon noin. Sitten joutuu tulee väkisin. Tähän menee ihan kohta äijä. Näki jo mut. Mistä tulee? Talon sisältä, talon sisältä. Tappa. Se on toinen siellä ylhäällä. Jup. Tulee. Ei tässä selfie. Katso jo. On tässä meidän tasolla. Jop. Tässä crackin se kuoli. Hyvä. No. Hei, ridit paloi. Noin. Jes, vaan. Pistä portable jakoon. Pitää lähteä. Me ollaan aika paha etu. Oi, ne kattoo tuolta. Juu. Joo, 2-2. Ja niillä on etu. Okay. Mee meren kautta. Venaan tässä. Näki mut, kun mä tivahdin maahan. Jop. No, tulee tuolta. Toinen downi. Kierrän. Nice. Paljon assisteja siellä oli. 5 assisteja ei näy.